Tällä videolla mä aion jutella teidän kanssa. Niin, kyllä. Mun huulet saattaa näyttää vähän oudolta. Ne saattaa näyttää tosi punaisilta ja näin, mutta ei mulla ole mitään ongelmaa mun huulissa. Ja sitten anteeksi, että tuu vähän aikaa videota, mutta mulla on ollut pikkuisia ongelmia näissä videoiden tekemisessä. Mä en oikein jaksanut sille videon tekemisiä ja on kaikkea tyhmää käynyt ja näin, mutta eiköhän me sitten alkaa höpöttelemään. Höpötellään. Eli nyt höpötellään, mun on pakko ottaa teidät käteen. Noin. Katsokaa. Joo. Tää ei kyllä kovin höpöttele, mutta niin, on paljon semmosia outoja asioita, niin kuin täällä Suomessa, tai missä nyt asuttekin, mutta jotkut, niin ottakaa hetki, sakkarit alkaa, ei ala vaan niin ne jatkuu. No niin, eli siis salkkarit ei vielä silleen katkolla, mutta tää on vähän tylsää. Tää kohta. Niin, se on vähän outo, kun jotkut mun ikäiset nelkit, niin ne, tässä ei ole oikein hyvä valaitus, mutta ei saa. Niin jotkut mun ikäiset nelkit, ne kysyy joltain pojalta, että alaks. Ja sitten niinku, mitä mä olin sanomassa? No niin, eli siis. Jos sä oot yhdessä, onko se miten järkeä olla yhdessä, koska sä et pussaa sitä niinku. Minkä takia sä oot sen kanssa yhdessä, mut sä oot vaan niinku sen kanssa niinku se sama kaveri, niinku aina ennenkin. Mut sä vaan oot kysynyt sieltä alaks, ja sit sä oot vastannut sulle joo, mut sit sä et kuitenkaan niinku, se ei oo muuttunut mihinkään, sä et tee mitään erilaista. Paitsi jotkut meidän luokkalaiset, jotka on jonkun kaa, niin ne halaa, mutta silti se on niinku kaverimaista, kyllähän mäkin halaan mun kavereita. Että sitten se, että niin kun, mä nyt en tiedä, onko nää todellakaan mitenkään höpötysvideoita, mutta nyt me ei jos sulla on vaikka meikkiä koulussa, niin sitten kun mä käytän esimerkiksi meikkiä koulussa, koska se näyttää tosi oudolta, kun mulla on meikkiä. Mun on pakko mennä tänne valosaan. Siellä näytti kaikki. No niin. Jos sulla on vaikka meikkiä, heti, miksi sulla on meikkiä? Täällä näyttää taas nää mun huulet tämmöiseltä tyhmiltä. Ja sitten, niin. Aina sitten kysyä, minkä takia sulla on meikkiä? Ja esim. Se on vähän tyhmää, että jos sulla on vaikka ripsiväriä aina koulussa, niin sitten jos on vaikka niinku esim. Uintia, niin niin. Sä et voi laittaa ripsaria, joka on ei venekestävää. Koska sit sä uit ja sinne valuu täällä ja sitten kaikki se, miksi sulla on ripsiväriä? Ja sit sä näytät ihan zombilta. Mut esim. Mä käytän vedenkestävää sen takia, että kun liikatunnillakin mulla saattaa olla ripsaria, niin tänään mulla oli. Ja onneksi oli vedenkestävää, koska kastelin naamaa. Ja.
Joo. Tää on aika pitkä tää video, tai siis tähän on vain 5 minuuttia, mutta niinku, niin. Tässä oli vähän tämmösiä tyhmiä juttuja, mutta jatketaanpa sitten ensi kerralla, joten heippa!